Jo yli 150 vuoden ajan olemme UPM Kaukaalla tehneet töitä sekä tehtaiden että meitä ympäröivän yhteisön kasvun eteen. Kaikki saa alkunsa metsästä, niin paikalliset hankkeet, ympäristön ja ihmisten hyvinvointi kuin tavoitteemme luoda fossiilisista raaka-aineista riippumatonta tulevaisuutta. Tiedämme kaikki, kuinka rauhoittavaa metsässä kuljeskelu on. Mutta tiesitkö, että täysin uusiutuvana raaka-aineena puu on monipuolinen ratkaisu kestävää kehitystä edistävien päivittäistuotteiden, kuten rakennusmateriaalien, paperin, energian ja jopa biopolttoaineiden ja kemikaalien kasvavaan tarpeeseen? Metsiä on hoidettava kestävän metsänhoidon periaatteiden mukaisesti, jotta suurin luonnonvaramme ja sen monimuotoisuus säilyy. Liiketoimintamme perustuu metsien jatkuvaan kasvuun ja uusiutumiseen sekä puun saatavuuteen pitkällä aikavälillä. Olemme sitoutuneet kestävään metsänhoitoon ja seuraamme puun alkuperää voidaksemme varmistaa, että puu on peräisin kestävästi hoidetuista metsistä ja laillisesti hankittua. UPM Kaukaan tehdasalue on monipuolinen biometsäteollisuuden keskittymä, jossa lähialueiden puu jalostetaan sahatavaraksi, selluksi, paperiksi, biopolttoaineiksi ja kemikaaleiksi sekä energiaksi. Sahallamme mäntytukeista valmistetaan sahatavaraa puusepän, pakkaus- ja rakennusteollisuudessa toimiville asiakkaille. Sahan sivutuotteita, haketta ja purua käytetään sellun valmistuksessa ja kuorta hyödynnetään biovoimalassa energian lähteenä. Sellutehtaallamme puusta, sahanpurusta ja puuhakkeesta valmistetaan havupuusellua. Sellutehtaan tuottama sähkö- ja lämpöenergia on vähäpäästöistä, sillä lähes 100% tehtaassa käytetystä energiasta tuotetaan uusiutuvilla biopolttoaineilla. Sellua käytetään pehmo- ja erikoispapereiden, pakkauskartongin sekä tarrojen valmistuksessa. Sellun tuotannossa syntyy erilaisia sivutuotteita ja tähteitä, jotka ovat arvokkaita raaka-aineita uusille biotuotteille, kuten UPM:n innovatiivisille biopolttoaineille ja biokemikaaleille. Paperimme valmistetaan uusiutuvasta raaka-aineesta, ne ovat kierrätettäviä ja ne tuotetaan mahdollisuuksien mukaan bioenergialla. Paperiamme käytetään aikakauslehtiin, mainontaan, kirjoihin ja kuvastoihin. Olemme tehneet lujasti töitä innovoidaksemme paperituotteita, jotka täyttävät sekä käyttäjien muuttuvat tarpeet että tiukat ympäristöstandardit. Uskomme painotuotteiden tulevaisuuteen ja vahvaan rinnakkaiseloon digitaalisen median kanssa. UPM biovernodiesel ja nafta valmistetaan sellutuotannon tähteenä syntyvästä raakamäntyöljystä. Ne korvaavat fossiilisia polttoaineita ja raaka-aineita kuljetus- ja petrokemian teollisuudessa ja auttavat asiakkaitamme pienentämään hiilijalanjälkeään. UPM Lappeenrannan biojalostamo on maailman ensimmäinen kaupallisen mittakaavan biojalostamo, jossa valmistetaan puupohjaista uusiutuvaa diisseliä ja naftaa. Lappeenrannassa sijaitsevassa UPM:n suurimmassa tutkimuskeskuksessa kehitämme ja testaamme uusien biopohjaisten tuotteidemme tuotantoprosesseja. Tavoitteenamme on korvata uusiutumattomia materiaaleja uusiutuvilla, kierrätettävillä ja kestävää kehitystä edistävillä vaihtoehdoilla. Tehtaallamme tuotetaan uusiutuvia tuotteita, jotka korvaavat tulevaisuudessa yhä enemmän fossiilisia raaka-aineita. Henkilöstömme osaaminen ja halu pyrkiä parempaan tekevät meistä ainutlaatuisia. Huolehdimme siitä, että jokaisen UPM-läisen työympäristö on turvallinen ja avoin ja että jokaisella on inspiroivat ja vastuulliset esihenkilöt sekä mahdollisuus kehittyä. Investoimme tulevaisuuteen. Me yhdessä olemme UPM.